Aikaisemmin, kun olin lapsiasiavaltuutettuna, niin hyvin paljon keskustelin lasten ja nuorten ja koululaisten kanssa siitä, että minkälainen olisi hyvä koulu. Ja useimmiten tulee esille se, että hyvä koulu on semmoinen, missä lapset ja nuoret voi itse vaikuttaa niihin koulun ihan pieninkin asioihin. Ja heidän mielipiteet otetaan tosissaan ja on tavallaan semmoinen niin kuin molemminpuolinen kunnioitus opettajien ja oppilaiden välillä. Sitten kun olen miettinyt omaa nuoruuttani, niin havahduin siihen, että omana lukioaikana, niin aloitin lukion noin 78-79 Tervolassa, niin meidän lukiossa oli oikeastaan juuri semmoinen henki. Ja se oli hyvin paljon juuri rehtorin, eli Martti Rannan ansiota. Rehtori oli sillä tavalla semmoinen mahdollistaja ja antoi niin kuin vastuuta ja palloa myöskin oppilaille. Ja niin kuin esimerkkinä semmoinen, että kun niin kuin oli varmaan jonkun sortin semmoinen koululaisaktiivi ja sain erilaisia lehtisiä ja tiedotteita, että missä mennään. Ja jostain tämmöisestä lehdestä pongasin, kun se oli tätä, silloin oli tämä ydinaseen riisunta ja ydinsodan pelko ja kaikki aseista riisunta-asiat oli pinnalla. Ja tietenkin, no Pelle Miljoonahan oli siinä tämmöinen maailman tuskan sanoittaja, niin pongasin, että oli Pelle Miljoonan kiertue, tämmöinen, että hän oli edellisenä päivänä iltana Kemissä ja sitten seuraavana iltana Rovaniemellä. Ja sitten sanoi rehtorille, että kysyttäisikö tuolta, että jos et voisi tulla meidän kouluun siinä välillä. Ja no rehtori sanoi, että joo, että kysy vaan. Ja minä soitin sinne, mikä konserttitoimisto se oli, ja kysyin, että voisiko se tulla Tervolan lukioon pitämään konsertti. Ja sehän onnistui. Ja se oli ihan niin kuin huipputapaus siinä, jos ajattelee niin kuin sen ajan nuorten arjessa ja koulupäivässä. Ja kyllä muistan, että jotkut opettajat niin kuin vähän moitiskeli, että on tämä aika äänekästä ja tämmöistä riehuntaa, mutta että se oli tavallaan sitä rehtorin viisautta, että hän antoi tilaa semmoisille niin sen nuorten maailman parantamisen tarpeelle. Ja varmaan jos ajattelee niin kuin omaa uraa ja elämänvalintoja, niin sillä on ollut suuri merkitys sen kannalta, että on sitten lähdin opiskelemaan valtiotieteelliseen ja sitten myöhemmin lähdin myöskin kansanedustajaehdokkaaksi. Minulla oli tosi hyviä kokemuksia vaikuttamisesta jo silloin koulussa.